Nyt mä valvon lakia. Mitähän se rehperi hautaa? Ei mitään. Ennen se lähti aina ryyppäämään. Sillä on jotakin mielessä. Eikä ole. Parempi olisi, kun olisit pysynyt siellä Helsingissä. Hyvä jätkä se on. Kohta nyt vähän piristää. Kohta on taas vanha porukka kasassa. Ja sitä toista, joka kahvitunnilla kertoi nähneensä heinikossa kissapetoja. Mulla on tästä asti aika muutama lampi mammona, mielin määrin kahvia tupakkaa. Tästä asti aika sydän vastapuolilla. Onko Soukko se Jyriä näkynyt? Se on räjäyttänyt itsensä dynamiitillä. Paska Jaakkoa! Ajoo mopolla jäihin. Entäs Kivimäen Eero? Auras. Tuloko jotain vai paanko kioskin kiinni perkeleesi? Aune. Panes pari nakkikukkana. Meikäläisen kiinni. Sä oot ennestä se on 5,50 velkaa. Hunsvot. Hello. Aune.